Sä et siis halua myöntää mitään. Kun mulla ei ole mitään myönnettävää. Mä olen varma, että mun mies on kaiken tämän takana. Se on huijannut mua muutenkin. Teillä taitaa olla oikea unelmaliitto. Mutta se ei liittynyt tähän. Todisteet puhuvat sua ja Taalasmaata vastaan. Mä palaan myöhemmin asiaan, jos sun mieli vaikka muuttuisi. Rakas, mitä sä pidit mun pikku yllätyksestä? Monta kertaa sulle pitää sanoa, että sä veit ite ne tilaukset tonne keittiöön. Mä en halua sitä rasvan hajua mun hiuksiin.